palkinnot jakavat. The medals will be presented by Antti Pihlakoski, järjestelytoimikunnan puheenjohtaja, Suomen Urheiluliiton puheenjohtaja ja Euroopan yleisurheiluliiton hallituksen jäsen. Ari Mannio. Pinja Natunen, olet saapunut Joensuusta tänne toimitsijahommaan, tänne Helsingin EM-kisoihin. Kerrohan, mitä oikein puuhailet täällä? No, tällä hetkellä toimin protokolla-assistenttina. Protokolla-puolella, eli siihen kuuluu oikeastaan kaikkia mahdollista palkintojakoseremonioista. Toihin kunnia-aitio vieraisiin ja vähän avajaishommaa. Se on hyvin monipuolinen homma, että kaikkea toimistotyöstä, että välillä eilen sai lakasta palkintojen kokoontumispaikkaa ja nyt sitten pönätetään jakkupuvussa sitten mitalistien kanssa. Vähän vaihtelee. Tosi mielenkiintoista hommaa. En vaihtaisi kyllä päivääkään pois. Niin, oletko jotain tunnettuja urheilijoita päässyt halailemaan vai minkä tyyppistä se on sitten ollut? Ei tässä halailemaan pääse, mutta totta kai on sen hienoa päästä tapaamaan noin Euroopan nopeimmat miehet muun muassa. Ja kyllä mä pääsin sitten tiistaina pääsin kättelemään sitten nämä meidän kunniavieraat aitioon sitten tuolla avajaisissa Senaatintorilla. Se oli kyllä hieno hetki kanssa. Ketä siellä kunniavieraana oli? Siellä oli muun muassa tasavallan presidentti puolisoineen ja Euroopan yleisurheiluliiton näitä johtavia hahmoja myös. Oletko ehtinyt yhtään kisoja seurata? Sitä ei oikeastaan edes tajua, että miten lähellä ne on kisat tuossa meidän toimiston seinän takana. Sitä vaan puuhaa toisaalta tuossa niin omassa toimistohommassaan ja sitten yhtäkkiä tajuaakin, että se on siinä toisella puolella seinää se tapahtuma, mitä seuraa tavallaan siinä omasta telkkarista. No, minkälainen kokemus tämä Ari Mannion mitalinsaantitilaisuus oli tänään? Tänään oli oikein hyvä kyllä tilaisuus. Itse en ehtinyt itse tilaisuutta seuraamaan, mutta kyllä niin kuin oikein hyvin Ari tuli ajoissa paikalle, kokoontumispaikalle, missä mä olin siellä vastaanottamassa. Ja kaikki sujuu heidän osaltaan kyllä hyvin. Hyvä. Kiitos ja menestystä. Kiitos.